Kuulkaas pojat tähtää. Ei saa. Vittu, mitä sä tuon tehnyt? Mistä nää rommut kuuluu? Mulla on mopo. Vittu, sulla paukkuu pakaa. Vittu, tää pojalla paukkuu. Ei niin, mulle tuo mopo. Mopo. Mulla on mopo. On hieno. Mopo. No nää se. Mulla on mopo. No. Päivällä ajelen pitkin kuja, illalla katselen mummon kuvia. Ei vois vähemmältä kiinnostaa, kun tytärten perässä ilostaa. Pannaa startaten. Mulla on mopo. Sulla on mopo. Mutta mummulla on Mopo. Mulla on mopo. Sulla on mopo. Mutta mummolla edelleen Mopo. Mullahan mopossa vauhtiviivat. Laitan käymään illalla. Nakkisärmylä. Mopossa on spermatankki. Sillä mä ajelen tankkipankkiin. Illalla ajelema grillille. Ja sieltä tilaan hiivat. Tarkalla silmällä mopoani tutkin. Mistä mahtaa löytyä kytkin? Mopolla päriselen kyttiä pakko, vaikka ne enkä sun perse fakko. Poliisit männee kohta lakkoon, koska ne joutuu mua aina kattoon. Kyllä se käy rätisti tuo. Kyllä, tässä on kyllä tyyli. Mulla on mopo. Mulla on mopo. Mutta mummu Mopo. myytiin. Vittu, tää poikaaksä kaasutella vaan roska. Ei tää mikään ruoska oo. Tää on Tunturi Tiger. Tunturi Tiger! Me mulle tuo Tunturi Tiger! Tää Tunturi Tiger ei oo myytävän. Not sell. Fuck you, man! Siis tää on todellakin toimiva biisi, ei niinku. Todellakin.